Tervetuloa aikamatkalle Luumäen apteekin 115-vuotiseen historiaan. Luumäki sai luvat vuonna 1908 lääkintöhallitukselta omaan apteekkiin ja kunnanlääkäriin. Toukokuussa 115 vuotta sitten apteekkari Westin sai etuoikeudet apteekkitoimintaan. Kesä meni järjestellessä apteekkia ja 1. lokakuuta Westin aukaisi apteekin yleisölle. 115 vuoden aikana Luumäen apteekki on ollut 10 apteekkarin hoidossa. Heistä ja hiukan muustakin tarinaa tässä esityksessä. Alexander Westin vuokrasi Juho Halmeen mailla sijaitsevan Harju-nimisen tilan ja sille vuonna 1870 valmistuneen talon. Talon edellinen vuokralainen oli Taavetin aseman toimenhaltija ja varastokirjuri Juhan Takala. Lokakuun 1. päivänä 1909 Westin aukaisi apteekin yleisölle asuntonsa keittiössä ja sen viereisissä tiloissa. Vasemmalla kuvat pienestä apteekkitalosta, missä myös Westinin 5-henkinen perhe asui. Westin tuli Taavettiin Helsingistä ja toimi apteekkarina Taavetissa 18 vuotta. Taavetista Westin meni Antreaan ja sieltä Viipuriin. Heti toiminnan alussa oli selvää, että apteekin tilat olivat liian pienet. Apteekin käytössä pienessä asuintalossa oli ainoastaan 2 ahnasta tilaa. Apteekkitilana toimiva keittiö ja sen viereinen tila, joka toimi kombineerattuna varastona ja laboratoriona. Ullakkoa ja kellaria käytettiin myös varastotiloina. Apulaisia Westinillä oli alussa kerrallaan vain 1 tai 2. Eihän pienen apteekkiin enempää väkeä olisi mahtunutkaan. Farmaseutteja ja oppilaita oli apteekissa 18 vuoden aikana yhteensä 21. Apteekkityöntekijät vaihtuivat melko usein. Pisimpään apteekissa palvelivat farmaseutit Martta Törnblom ja Helmi Auranen sekä oppilaat Kerstin Westin, Aino Remmer ja Anna-Stiina Wellebrand. Kaikki muut olivat työsuhteessa vuoden tai alle sen. Kuvissa muutama esimerkki sen ajan apteekin apparaateista. Apteekkarin työpöydällä oli muun muassa vaaka punnuksineen, mortteli, siivilöitä, suppiloita. Siellä oli myös infundeerauskone eli höyryhaudin, aerometri, vyrettejä ja pipettejä. Vaat ja niiden painot ja muut punnitusvälineet oli tarkistettava ja leimattava säännöllisin väliajoin. Vuonna 1913 saatiin destillaatiokone eli tislauskone, millä saatiin tislattua vettä laboratorion tarpeisiin. Sitten hiukan tarinaa uudesta isosta apteekkitalosta. Apteekkitalon laajennus oli huomattava. Westin laati piirustukset ja aloitti perustustyön jo toisena toimintavuotenaan 1910. Rakentaminen kuitenkin viivästyi suunnitellusta aikataulusta. Työ päästiin aloittamaan vuonna 1916. Dokumenteista ei ole löytynyt merkintää tarkasta valmistumisen ajankohdasta. Vuoden 2021 tarkastuspöytäkirjassa mainittiin jo enemmän tiloja, mihin perustuen oletetaan, että näyttävä asotalo valmistui vuonna 1920. Tässä talon alakerran pohjapiirustus 1940-luvulta. Yläkerrassa on lisäksi 5 huonetta, yhteensä vähän yli 70 neliömetrin verran. Uusi osa rakennettiin siis alkuperäisen talon jatkeeksi. Lisäosan rakentajiksi Westin tilasi 2 etevää kirvesmiestä Iitistä. Koko 2-kerroksinen rakennus valmistettiin 6 tuuman hirsistä ja lauta vuorattiin ulkopuolelta. Lautavuoraus oli paanu viimeisteltyä huoliteltua jugendtyyliä,
kuten myös koristeelliset, moniruutuiset ja teekarmiset ikkunat. Järeät kellarit tehtiin ruskeasta graniittikivestä. Talon suunnitelleesta arkkitehdistä ei ole tietoa. Apteekki on kaunis 1910-luvun jugendia edustava rakennustaiteellisesti arvokas rakennus. Maisemallisesti talo on edelleen ympäristönsä kaunistus ja muisto vanhasta kylämaisemasta. Talon nykyiset omistajat Jukka ja Anne Olsson ovat tehneet arvokkaan kulttuuriteon jatkaessaan rakennuksen ylläpitoa. Jugendtyyli näkyy sekä talon ulkoisessa kuvassa että sisäpuolella talon eri elementeissä. Talossa on kaiken kaikkiaan 10 kaakeliuunia, joista 7 alakerrassa ja 3 yläkerrassa. Fock tuli Taavettiin Savonlinnasta ja Taavetista hän siirtyi 6 vuoden kuluttua Voikkaan apteekkiin. Fockin perheeseen kuuluivat vaimo Helin ja tytär Kristiina. Fock kuului Suomen aatelisliittoon. Hänen kerrotaan olleen hyvin sotilaallinen herra. Hän oli reservin luutnantti ja valmistui reservin lääkintäupseeriksi kadettikoulussa. Fockin kerrottiin olleen sympaattinen ja pidetty ihminen. Oikeassa alanurkassa on kuva Fockin vaikuttavasta omasta symbolista, mitä käytettiin lääkepusseissa ja signatuureissa. 6 vuoden aikana Fockilla oli apteekkityöntekijöitä 12. Pisimpään Fockin palveluksessa olivat farmaseutit Bertta Vilhelmiina Antikainen ja Aune Oranko. Fock teetätti apteekkihuoneiston perusteellisen korjausremontin. Apteekin seiniä paperoitiin ja maalattiin öljyvärillä. Apteekin sisustus oli pähkinänväristä koivua. Säilytysastiat olivat valkoista lasia hiotuin tulpin ja poltetuin nimikirvin. Kaikkialla vallitsi parhain järjestys ja siisteys. Kieltolain voimaantulon jälkeen resepteillä hankitun alkoholin määrä kasvoi räjähdysmäisesti. Kieltolaki näkyi apteekkien pirtukulutuksessa, koska apteekit olivat ainoita laitoksia, jotka saivat myydä viinaa. Alkoholista tuli apteekeille tärkeä tulonlähde. Oma roolinsa tässä asiassa oli siis kunnanlääkärillä ja eläinlääkärillä reseptien kirjoittajina. Lääkärit kirjoittivat lääkkeeksi esimerkiksi spriitä kääreisiin ja konjakkia suun kautta nautittavaksi. Fockin ensimmäisen vuoden tarkastuspöytäkirjassa huomion kiinnitti tilatun väkiviinan määrä, joka oli huomattavasti suurempi kuin Westinin aikana. 1465 litraa 96% spriitä valtion väkiviinatehtaasta, 31 koko pulloa ja 156 puolipulloa konjakkia, 20 puolipulloa viskiä. Kieltolaki kyllä selittää tätä ilmiötä. Apteekki oli Luumäelläkin ainoa liike, josta sai myydä spiritusta. Spiritusta käytettiin myös apteekissa esimerkiksi rohdosten valmistukseen uutettaessa jostain rohdoskasveista lääkeaineita. Spirituksen myynnistä pidettiin myös tarkkaa kirjaa, joka tarkistettiin aina apteekkitarkastuksen yhteydessä. Vuoden 1936 pöytäkirjasta löytyi mielenkiintoinen huomautus. Kouvolasta käsin kuntaa palveleva eläinlääkäri Porio oli ylittänyt alkoholimääräyksille asetetun 30 määräystä per kuukausi rajan. Porion vuosisaldo oli yhteensä 491 reseptiä, 378 kiloa spiritusta vuoden aikana. Muut lääkärit eivät olleet ylittäneet kohtuuden rajoja. Luumäellä oli varmasti terveitä ja hyvin hoidettuja eläimiä. Sisarukset Kaarin ja Sulokaila. Kaarin Kaila luotsasi ensin apteekkia 4 vuoden ajan. Hänellä oli 5 apulaista, 2 farmaseuttia, 2 opiskelijaa ja 1 proviisori. Kaarin Kaila menehtyi Luumäellä 45 vuoden ikäisenä.
Hänen edesmentyään apteekin omistivat vuonna 1937 hänen perillisensä, ja apteekin hoitajana oli tuon ajan proviisori Sigrid Ahonen. Proviisorin apuna oli opiskelija, toinen proviisori ja 2 farmaseuttia, joista toinen oli Martta Helavaara, yksi Luumäen vanhan apteekin historian pitkäaikaisimmista farmaseuttityöntekijöistä. Martta ehti työskennellä apteekissa vielä 2 seuraavankin apteekkariomistajan kanssa. Työvuosia hänelle kertyi kokonaista 17. Sulokaila ehti omistaa apteekin ja toimia siinä apteekkarina vain vuoden ennen poismenoaan, minkä jälkeen apteekin omistajana oli hänen perikuntansa ja apteekin hoitajana farmaseutti Joel Sormunen. Sitten hiukan asiaa myrkyistä. Myrkystä pidettiin tarkkaa kirjaa, mihin merkittiin kaikki myrkkyjä koskevat toimenpiteet, myrkkymäärät ja niiden myyntimäärät, myrkyn ostajat ja ostoluvan antajat. Myrkkyjä myytiin vain niille, joilla oli todistus luotettavuudesta myrkkyjen käyttöön. Jokaisesta myyntitapahtumasta oli oltava kuitti, ja ostoluvan antoi nimismies tai poliisi. Sen ajan myrkkyjä olivat muun muassa eläimille tarkoitetut fosforitaikina rottien hävittämistä varten ja stryktiini kettujen tappamiseen. Oksaalihappoa käytettiin muun muassa ruosteenpoistoaineissa, nahan parkitsemisessa ja tekstiilien valkaisussa. Keisarin vihreää käytettiin muun muassa maalien väriaineena ja hyönteismyrkkynä. Sillä värjättiin vaatteita, tapetteja ja jopa makeisiakin. Vuonna 1936 myrkkyvarastoon tuli myös arska, arsenikkipöly. Apteekkitarkastuksista jokunen sana. Apteekin tarkastukset noudattivat tarkkaa protokollaa ja kaikki huomiot kirjattiin ylös tarkastuspöytäkirjaan. Luumäen apteekin arkistossa on tarkastuspöytäkirjoja vuosilta 1909–1983 yhteensä 50 kappaletta. 31. vuoden aikana tarkastuksia tehtiin säännöllisesti kerran vuodessa, joinakin vuosina 2 kertaa, myöhemmin harvemmin. Tarkastuksen suoritti useimmiten Lappeenrannan piirin piirilääkäri, myöhemmin joitakin kertoja apteekkitarkastaja. Vuoteen 1918 asti tarkastuksissa oli mukana myös kulloinkin virassa oleva Luumäen kunnan lääkäri ja kerran myös Luumäen piirin nimismies. Aluksi pöytäkirjat olivat luonnollisesti kokonaan kirjoitettu käsin. Myöhemmin tarkastusta varten oli valmis kaavake, mikä täytettiin joko käsin tai kirjoituskoneella. Taavitsainen otti vastaan Luumäen apteekin apteekkarioikeuden keväällä 1940 ja oli Taavetissa apteekkarina 12 vuotta. Taavetista hän siirtyi Turkuun. Taavitsaisen 12 vuoden aikana apteekissa vaihtuivat vuoden tai 2 työrupeaman välein opiskelijat ja farmaseutit. Heitä oli kaiken kaikkiaan 24. Pidemmän ajanjakson työsuhteessa oli vain 2 henkilöä, joista toinen oli farmaseutti ja sittemmin proviisori Aune Oranko. Farmaseutti Martta Helavaara päätti 17 vuotta kestäneen työsuhteensa vuonna 1953. Merkittävä uudistus Taavitsaisen aikana oli vesijohdon asentaminen. Laboratorio korjattiin ja hankittiin myös uusi sähkötislauskone. Entisestä eteisestä tehtiin pieni assistenttihuone pulpetteineen, uusine tapetteineen ja korkkimattoineen. Tarkistuspöytäkirja vuodelta 1951 kertoo seikkaperäisesti myös seuraavaa. Melkein kaikki säilytyspullot ja purkit on korvattu uusilla poltetuin nimikilvin varustetuilla astioilla. Myös se, miten pullot oli sijoitettu hyllyille, oli tarkkailun kohteena. Jos pullot eivät olleet esimerkiksi suuruusjärjestyksessä, saattoi siitä tulla huomautus pöytäkirjaan. Apteekin laatua, osaamista ja luotettavuutta viestittiin myös näillä keinoin.
Vasemmanpuoleisessa kuvassa on tuntemattoman henkilön tekemä löytö ullakolta. Näitä dokumentteja voisi sanoa 40-luvun Excel-taulukoiksi. Lasinalusen kokoiseen pahvinpalaseen oli kirjattu vuosittain ja kuukausittain toimitetut reseptimäärät. Vuosittaiset reseptimäärät kirjattiin aina myös tarkistuspöytäkirjaan. Apteekin aarrelaatikosta löytyy myös tällaista. Oikeanpuoleinen kuva kertoo jotakin sen ajan ehkäisyvälineistä ja synnytysvalmennuksesta. Kuvassa ehkäisyhoitopakkaus ja synnytysoppikirjainen. Mikäpä se signatuuri sitten on? Signatuuri on lääkepulloon tai purkkiin liitettävä apteekin omalla merkillä brändätty paperi. Tämä niin kutsuttu kieliliuska sisälsi kaikki tiedot lääkkeen nimen lisäksi. Lääkkeen koostumuksen, käyttöohjeet, lääkkeen määränneen lääkärin nimen. Luonnollisesti signatuurissa oli myös näkyvissä hinta, päiväys, potilaan nimi ja reseptin numero. Lääkkeitä oli myös niin kutsutuissa reseptipusseissa, missä oli myös samat tiedot kuin kielisignatuureissa. Kaikista Luumäen apteekkareista Saanila teki pisimmän uran. Hän johti 31 vuotta apteekkitoimintaa jämäkällä karismaattisella otteellansa. Saanila oli naimisissa Helena Rakkolan kanssa ja heillä oli 3 lasta, Pertti, Ilkka ja Antero. Apteekkikuvassa on Antero Saanila vasemmalla tiskin takana ja Eila Laari seisoo ovella. Saanilan yli 30 vuotta kestäneen apteekkariuran aikana Luumäen apteekissa ehti olla töissä 40 alan ammattilaista ja opiskelijaa. Heistä pisimmän ajan 15 vuotta palveli farmaseutti Hilja Alahonkola, joka jäi virastaan eläkkeelle. Farmaseutti Rauni Sani oli palveluksessa 7 vuotta. Antero Saanila oli ensin 3 vuotta oppilaana ja valmistuttuaan farmaseutiksi vuonna 1965 hän työskenteli Taavetissa toiset 3 vuotta. Proviisori Riitta-Liisa Palman aloitti vuonna 1978. Hän työskenteli vanhassa apteekissa 7 vuotta ennen kuin Saanila luopui virastaan. Tämän jälkeen Palman otti vastaan Luumäen apteekin apteekkarin viran vuonna 1984. Ja sitten reseptiasiaa. Lääkärit ja eläinlääkärit kirjoittivat käsin reseptit joko tehdasvalmisteisille lääkkeille tai toimittivat ne niin kutsuttuina extempore-resepteinä, missä kaikki aineosat oli kirjoitettu reseptiin. Numeroitu resepti piti liittää kaikkiin lääkepurkkeihin ja siinä tuli olla valmisteen nimi ja määrä sekä annosohje ja sillä oli oma numero. Apteekin oli oltava timantin tarkka reseptien suhteen. Apteekkitarkastuksen yhteydessä paitsi seurattiin reseptien lukumäärää, otettiin myös pistokokeellisesti reseptejä ja tarkistettiin ne, niiden sisällöt ja myös niiden numerointi sekä myös se, että taksoitus eli hinta oli oikein. Ailasta tuli apteekkityöläinen vuonna 1969. 16-vuotiaana juoksutyttönä alkoi Ailan apteekkiura. Saanila osasi käskyttää ja ottaa luulot pois. Komento ja koulutustahti oli kovaa. Moni apulaiseksi tai juoksutytöksi hakeutunut sai lähtöpassit ja mennä menojaan, jos kuri ei miellyttänyt. Aila oli kuitenkin esimerkillisen kuuliainen ja ansaitsi vuosi vuodelta paitsi lisää luottotehtäviä, myös lisää palkkaa ja ennen kaikkea saaniloiden luottamuksen. Juoksutytöstä tuli tekninen apulainen. Vaikka työpäivät olivat vaativia, niin työpaikkahenki näytti olevan korkealla. Erityiset ilonhetket otettiin irti muun muassa silloin, kun apteekkari lähti Lappeenrantaan asioille. Eija oli Luumäen apteekin palveluksessa 4 apteekkarin aikana yhteensä lähes 40 vuotta. Eija oli 15-vuotias aloittaessaan Saanilan apteekissa asiatyttönä vuonna 1971. Palkka oli silloin 300 markkaa kuukaudessa.
Arja Kiviranta ja Aila Sihvonen olivat molemmat Eijan työssä opettajia. Arja opetti Eijalle käytännön hommia ja Ailahan oli apteekkari Saanilan luottohenkilö ja näin ollen hyvä tutori. Myöhemmin Eija työskenteli teknisen apulaisen nimikkeellä ja vuonna 1985 Eija valmistui lääketyöntekijäksi. Ensio Saanilan jäätyä eläkkeelle tuli Paalmanista Luumäen apteekin apteekkari loppuvuonna 1985. Luumäeltä Paalman lähti vuonna 1993 Hyvinkään uuden apteekin apteekkariksi. Riitta Paalman kuului Kymen apteekkariyhdistykseen ja oli Apteekkariliiton täydennyskouluttaja Kymenläänin alueella. Perheeseen kuului vuonna 1987 syntynyt tytär. Paalmanin aikana muutettiin uuteen apteekkirakennukseen Marttilan tiellä 24.3.1986. Itsehoitolääkkeitä 1980-luvulla oli runsaasti, muun muassa särkylääkkeet, flunssa- ja yskänlääkkeet sekä ripulilääkkeet, ja Burana tuli markkinoille jäädäkseen. Paitsi uusiin tiloihin vei Paalman apteekin myös uuteen aikakauteen. Apteekki uudistui ajan hengen mukaisesti. Tilat ja sisustus olivat modernin apteekin toimintaa parhaiten palvelevia. Apteekki myös tietokoneistui, mikä muutti apteekin toimintatapoja. Asiakaslähtöinen henkilökohtainen palvelu oli koko henkilökunnan asia. Sitä mitattiin asiakaskyselyissäkin. Kuvassa apteekin henkilökunta uudessa apteekissa. Vasemmalla talonmies Viljo Mäkelä, tiskin takana vasemmalta apteekkari Riitta Paalman, proviisori Eija Nurkka, farmaseutti Merja Parkkonen, farmaseutti Marjukka Pekkanen, tekninen apulainen Maija Valkonen, lääketyöntekijä Eija Salmi ja lääketyöntekijä Arja Kiviranta. Kuvasta oikealla alhaalla. Apteekin itsehoitolääkkeiden piti 1980-luvulla olla vielä sijoitettuna tiskin taakse. Vasta 1990-luvulla yleistyivät palveluvalintahyllyt myymälän puolella. Taavetissa yhteistyötä kehitettiin aivan lähinaapurina toimivan Luumäen terveyskeskuksen ja samassa talossa olevan Kansaneläkelaitoksen paikallistoimiston kanssa. Ensimmäisenä koko maassa terveyskeskus vuokrasi apteekin henkilökunnan hoitamaan lääkevarastoa ja huolehtimaan lääkkeiden jakelusta. Siinä säästettiin ja terveyskeskuksella oli käytettävissään apteekin koko ammatillinen tietämys. Vuoden 1986 lokakuusta lähtien Luumäen apteekissakin oli tietokone. Suuri osa paperitöistä jäi pois ja tietokone hoiti apteekkitoiminnan edellyttämät erilaiset tietojenkäsittelyprosessit nopeasti ja turvallisesti. Näin jäi enemmän aikaa varsinaiseen asiakaspalveluun ja sitä pystyttiin myös nopeuttamaan. Kuvassa tietokoneen ääressä Arja Kiviranta ja Riitta Paalman. Mikko oli apteekkiväen paras ystävä, totesivat apteekkilaiset. Kuva vasemmalla. Edessä oikealta talonmies Viljo Mäkelä, farmaseutti Taina Kekki, apteekkari Riitta Paalman, takana lääkettä hakemassa farmaseutti Marjukka Pekkanen. Toinen kuva. Etualalta lähtien Marjukka Pekkanen, Taina Kekki, Arja Kiviranta, Merja Parkkonen ja Riitta Paalman. Apteekkari Pekka Elovaara tuli Luumäelle Saaren kunnasta vuonna 1994. Elovaara toimi Luumäen apteekin apteekkarina 17 vuotta. Pekka Elovaaraa luonnehdittiin, että hän oli rauhallinen apteekkari eikä juuri muuttanut hyväksi todettuja toimintatapoja.
Apteekissa tapahtuva lääkevaihto tuli mahdolliseksi vuonna 2003. Lääkkeiden jatkuva uusiutuminen asetti henkilökunnalle melkoisia vaatimuksia ja koulutustarvetta. Asiakkaat tulivat hintatietoisiksi ja halusivat tietoa vaihtoehtoisista valmisteista. Uusia vaatimuksia apteekkihenkilökunnalle toi myös se, että heidän piti antaa myyntitilanteessa tarpeeksi tietoa lääkkeestä. Aikaisempien toimintaohjeiden mukaan tietoja annettiin vain niitä kysyville. Elovaaran aikana apteekissa tehtiin remontti. Projektin veti silloinen apteekinhoitaja proviisori Teppo Kylmä. Proviisori Teppo Kylmä apteekinhoitajana. Apteekinhoitajan työnkuvaan kuuluivat hallinnollisten tehtävien lisäksi myös muiden apteekin toimintaan liittyvien prosessien hoitaminen ja ylläpito. Apteekki vaati paljon nykyaikaistamista, henkilökunnan toteuttamista uusiin asioihin ja muun muassa varaston hallinnan muuttamista. Yhteistyökuvioiden kehittäminen ja kommunikointi paikallisen terveyskeskuslääkäreiden kanssa oli tärkeää muun muassa lääkevarastojen hallinnan takia. Apteekinhoitajan näkyvin projekti oli apteekin remontti vuoden 2009 alkupuolella. Ensimmäisessä vaiheessa apteekissa tehtiin pintaremontti. Pintamaalaukset toivat jo uutta raikkautta apteekkiin. Asiakaspalvelutilat kolminkertaistuivat. Asiakaspalvelutiskiin tulivat sermein erotettavat palvelupisteet. Näin asiakkaiden intimiteettisuoja parani. Apteekin etuosaan tuli myös leikkinurkka lapsille. Itsehoitolääkkeiden ja apteekkikosmetiikan valintahyllyt lisääntyivät. Lastintarvikkeet ja lemmikkieläintuotteet saivat myös hyllytilaa. Tässä Elovaaran henkilökuntaa vuosien varrelta. Mustavalkoisessa kuvassa on apteekin henkilökunta vuonna 1999. Vasemmalta apteekkari Pekka Elovaara, lääketyöntekijät Arja Kiviranta ja Eija Salmi, farmaseutti Marjukka Pekkanen, tekninen apulainen Maija Valkonen, farmaseutti Merja Parkkonen ja proviisori Eija Nurkka. Kuvasta puuttuu farmaseutti Pirjo Karvonen. Toisessa kuvassa ovat farmaseutti Marjukka Pätäri, tekninen apulainen Maija Valkonen, lääketyöntekijä Eija Salmi ja farmaseutti Erkki Roitto. Ja kolmannessa proviisori Heli Pöyhönen. Lappeenrannan ja Ylämaan apteekissa aikaisemmin työskennellyt Lea Heikkinen aloitti Luumäen apteekin yrittäjänä 25.3.2011. Apteekkiluvasta hän luopui helmikuussa 2022 siirtyessään eläkepäivien viettoon. Heikkisen perheeseen kuuluu 2 lasta, Heikki ja Elina. Sähköinen lääkemääräys oli merkittävin uudistus päivittäiseen apteekkityöhön. Syksyllä 2011 alkoi pääasiallinen reseptien toimittaminen sähköisesti. Pikkuhiljaa asiakkaiden paperiset reseptit vaihtuivat potilasohjeisiin. Siirtymäaikaan vierähti muutama vuosi ja vuonna 2017 lääkärit laativat lääkemääräykset pääsääntöisesti jo sähköisesti. Farmaseuttiset palvelut, kuten annosjakelu, verenpaineen ja kolesterolin mittaukset ja lääkehoidon kokonaisarviointi tulivat osaksi apteekin palveluita. Omien resurssien ehdoilla myös tarjottiin lääkkeiden annosjakelupalvelua, ensin manuaalista dosettijakelua ja sitten koneellista annosjakelua. Muutama kuva apteekin henkilökunnasta. Vasemmalla ylhäällä. Vasemmalta farmaseutti Hanna Kurtto Peräkylä, farmaseutti Pirjo Junnola, tekninen apulainen Senja Oranko ja apteekkari Lea Heikkinen. Keskellä alhaalla. Vasemmalta farmaseutti Pirjo Junnola, takana proviisori Jesse Poutanen, kesäapulaiset Hanna-Kaisa Tielinen ja Sara Munir. Oikealla koronasuojaustoimenpiteisiin varautuneena alemmassa kuvassa Pirjo Junnola ja Jesse Poutanen, ylhäällä proviisori Paula Timonen.
Luumäen apteekki tulee jatkamaan 115-vuotista historiaansa helposti saavutettavana terveyspalveluna ja lähiapteekkina. Apteekin historiasta löydätte paljon lisää tässä alla näkyvän nettisivun osoitteessa. Kiitos mielenkiinnostanne ja tervettä ja hyvää kesää!